Moikka ja tervetuloa taas Vubu TV:n pariin. Jatketaan tällä avausteemalla, sillä tänään olisi vuorossa säästöpossun avaus. Tämäkin paketti tarttui mukaani kesällä tekemästäni Ruotsin reissusta. Tämä paketti on harvinaisuus ja enpä ole törmännyt tähän ainakaan Suomessa. Paketti muistuttaa noita Lego Creators-settejä. Niissä Lego Creators-seteissähän pystyy usein tekemään erilaisia taloja tai settejä, niin myös tässä. Tässä voi rakentaa 3 erilaista hahmoa. Harmillista kyllä, niitä ei voi rakentaa samaan aikaan. Osat eivät nimittäin riitä kuin yhteen kerrallaan. Mutta aletaanpa sitten tuumasta toimeen. Täältä tulee kaikki osat. Ja sieltä vielä ohjevihkonen. Noin, tässä meillä olisi nyt kaikki osat. Mennäänpä sitten tarkemmin katsomaan, mitä täältä ohjevihkosta löytyy. Ihan ensimmäisenä pitää rakentaa tällainen sisäosa. Tuota sisäosaa käytetään näihin kaikkiin hahmoihin, ja se on kaikilla samanlainen. Näytänpä tuosta pikaisesti nämä kaikki hahmot. Mutta tässä kohdassa tarvitsen varmasti apuanne. Mitä nämä hahmot oikein ovat? En nimittäin tunnista niistä kuin tuon possun. Aloitetaanpa avaamalla paketit. Ja sen jälkeen olenkin vähän nopeuttanut videota. Olen nimittäin kasannut sen sisäosan valmiiksi. Ja tältä se sitten näyttää. Tätä käytetään siis noissa jokaisessa hahmossa. Siellä sisällä. Tämän sisään voi sitten tiputtaa kolikoita. Onhan tämä säästöpossu. Seuraavaksi pitäisi valita, minkä hahmon rakentaa. Tällä erää päätin valita tuon mustavalkoisen. Aluksi ajattelin, että se mustavalkoinen hahmo voisi olla pesukarhu, mutta enpä sitten olekaan varma. Voisihan se olla pandakin. Tosiaan, mutta mennäänpä sitten rakentamiseen. Aloitetaan ohjeen mukaan rakentamalla tuo takaosa. Tämä setti on muuten suht helppo rakentaa, mutta tässä on paljon pieniä osia. Sen vuoksi tämä ei sovellu alle 7-vuotiaille. Ja enpä tuossa maininnut, mutta tämä on vuoden 2017 uutuuksia. Mutta palataanpa sitten rakentamiseen. Tässä rakentuvat tämän eläimen jalat. Ne pitää tietysti kiinnittää tuonne pohjaan. Niin, tosiaan minultahan jäi kesken tuo pohdinta, mitä nämä eläimet oikeastaan ovat. Laittakaa siis ihmeessä kommenttia, sillä en onnistunut edes netistä löytämään, mitä nämä voisivat olla. Tosin oli siitä valkoisesta hahmosta sellainen veikkaus, että se olisi rotta. Mutta vaikea sanoa, sillä sillä ei ollut sellaista rotan häntää. Ehkä se voisi olla myyrä. No, oli miten oli, mutta nyt rakennetaan tämä selkäosa. Tästä muodostuvat ne mustavalkoiset raidat. Onkos muuten joku näistä teidän suosikkinne? Tai minkä rakentaisitte näistä itse? Tässä säästöpossussa nimittäin on sellainen hyvä ominaisuus, että hahmoa on helppo muuttaa. Jos siis kyllästyt hahmoon, voit muuttaa sen vaihtamalla pelkkiä sivuosia sekä tietysti jalkoja ja korvia. Osia on siis paketissa juuri sen verran, että voit vaihdella näitä hahmoja. Tarkoitan siis sitä, että esimerkiksi noille silmätarroillekin löytyy omat silmäosat. Eli sinun ei tarvitse liimailla niitä toisten silmien päälle. No niin, mutta nyt tässä valmistuvat tämän hahmon kasvot. Alkaakin jo näyttää joltain. Seuraavaksi pää kiinnitetään tuohon säästölipasosaan. Ja se tapahtuu tuon pienen ruskean tampin avulla. Noin, nyt kun se on paikallaan, niin tehdäänpä seuraavaksi korvat. Aivan kuten tuon päänkin, niin saa nämä korvatkin liikkumaan. Näytänpä tuossa kohta, kun laitan niitä kiinni. Eli hahmon pään yläpuolella on tuollaiset harmaat tampit. Korvat kiinnitetään niihin. Siinä niitä voi sitten liikutella haluamilleen kohdille. Mutta vielä meillä on jäljellä nuo sivuosat. Raitateemalla jatketaan. Rakennetaan nuo sivuraidat. Tässä samalla rakentaessa niin voinkin kertoa, että tältä Legolta on aiemminkin ilmestynyt tällaisia säästölippaita. Toinen oli tällainen punainen säästöpossu. Ja toinen oli tällainen vähän monipuolisempi, pankkiholvi, jossa oli mukana rosvo. Pankkiholvisetti on tarkoitettu leikkeihin, mutta sitä pystyy käyttämään myös säästölippaana. Ja kolmantena säästöpossuna on tosiaan tämä, joka muuten nyt tuli valmiiksi.
Pyöräytänpä tätä vähän ympäri, niin näette sen joka puolelta. Tosiaan tuohon päälle jätettiin tuommoinen pieni aukko. Siitä voi sitten tiputtaa kolikot sisään. Hauskana yksityiskohtana tässä on se, että tämän hahmon pää pyörähtää ympäri. Ja käännetäänpä sitä vielä vähän tuosta, niin näette vähän tuota noita jalkoja. Ai niin, onhan tässä vähän eroa noihin muihin säästöpossuihin. Tätä säästöpossua ei avatakaan avaimella. Tämä nimittäin avataan purkamalla palikoita. Tarkemmin sanottuna tuo selkäosa, sitten saat kolikot sieltä ulos. Mutta tosiaan, tältä se sitten näyttää aivan valmiina. Mutta entäs ne muut hahmot? Arvelin, että olisi mukava nähdä miltä nekin näyttävät, joten päätinpä kasata nekin. Possulta löytyy tällainen hassu häntä, jota voi kääntää. Huomasinpas tuossa, että laitoin tuon sivuosan hieman eri kohtaa tuolta toiselta puolelta, mutta se ei varmaan haittaa mitään. Mennäänpä sitten katsomaan vielä tätä viimeistä mallia. Juurikin tätä kyseistä eläintä mietin, mikä ihme tämä mahtaa olla. Netissä arveltiin, että tämä voisi olla rotta, mutta tuo häntä on kyllä aika erikoinen rotalle. Sitten mieleen juolahti, että voisiko se sittenkin olla koira, vai myyrä, vai mikä se olisi. Vai ehkä sittenkin joku jyrsiä. Tai antaapi olla. Nähdään jälleen. Moikka!